hyvää huomenta päivää ja tervetuloa Sky Factorin ja nelivarpaan pariin. Wow. Tää on hyvin outoa tällä uudella prosessorilla oikeasti nauhoitella saman aikaan kuin minä renderöin. Saattaa olla pikkusen lakisempi, mutta hyvin pysyy siinä minun 30 fpsn tavoitteessa kumminkin samana. What the hell happened to here? Elementtiumia? Kyllä, minulla on tällä hetkellä lähes kaikki kanat ja mä oon vähän rakennellut ja siivoillut ja... Jakso 10. Ei tule normaalia pidempiä yhtään. Mä oon siivoillut. Vähän siistinyt paikkoja. Enhän koplaston ei oikeastaan. Onko mulla enää missä? On. Mun afkikoppi on vielä koplaston ja... Tässä jaksossa me tapetaan elementiumit, helvetti. Missä se roosteri oikeesti luura? Täällä pitäisi olla kukkokin. Pitäis olla. Kun mä löyvän sen tältä. Epäilen, että se on glitsannut ja tappanut itsensä. Noin äänetkin teillekin päälle. Mulla on sound muffleri tuolla alla, niin siksi näitä ei kuulu näitä ääniä ja... Mulla on tällä hetkellä Unrealin tournamenttia tossa semmonen, mihin Neli puhuu ensimmäinen episodin video-osuus sitten nyt tuolla menossa. Ja yhden matsin siinä pelasin Unrealin tournamenttia ja nyt renderöin ne. Mä leikkasin latausajat YMS:t pois siitä, sellaiset mitä te ette jaksa katsella kumiskaan. Ja sitten mulla on vähän audiota siihen tarkoitus puhua. Tulee varmasti ennen tätä videota ulos, niin mä voin tällä videolla kertoa, että jos te olette nähneet sen, niin olette te muistaneet tykätä siitä videosta. Siinä selviitte, missä on FFS, eli farmisimulaattorit siinä teille, siinä episodissa. Onko mulla täällä se mun roosteri? Animal. Nyt lähdetään katsoa, olisiko meillä uutta roosteria tänne spawnannu. On ihanaa. Full health, please. Nops, 50. Ärsyttävämpikö ne tappaa toisiansa nää roosterit täällä. Mä oon pitänyt täällä mun Diamond Backpackissa roosteria yleensä. Mitä kaikki mä oon tehnyt? Tämä on... Voi Rescos Miner. Tällä mä saan kaikenlaisia rakennusblokkeja, niin mä pääsen rakentaankin jotakin muutakin kuin Cobble Platformeja. Mä tein varaston, uudistin. Tähän tässä meni 5 tuntia siirtää tää kaikkia. Sitten mä hoksasin sitten näitä... Kompaktoituvia materiaaleita on huomattavasti moninkerroin enemmän kuin minä ajattelin, että vain tälle se joo, ne menee kaikki tälle seinälle ja vitut. Se laajeni sitten tänne asti. Vielä on paikkoja kumminkin, että me pystytään uusia itemeitä tänne laittamaan. Kaikki värikanat, ne on samassa järjestyksessä munat kuin värit. Toi kuulosti kyllä niin pervolta kuin olla ja voi. Munat ja värit, 668 päivää. Niin, mä oon vähän afkaillut tässä aina. Mä oon nyt jättänyt parina yönä tätä afkaa ihan vaan sen takia, että mulla olisi materiaalia, millä rakentaa sun muuta. Tällä kertaa. Olikohan meillä mitään sieltä? Sieltä projektori 256. I'm getting really good on bad ID. Okei, lähdetäänpä sieltä projektorilla vähän. Shield projektori, kiitos. Meillä pitäisi olla kaikki se, kiitos. Shield templateja, kyllä. Ja stacki, 2. Ups, mitä multa puuttuu? Fool. Plums, kiitos. Tum. Mulla on stringi niin helikutisti kuin olla ja voi. Mä jo melkein kaadoin tän mun maailman vahingossa karikkoa stringit. Noin, pum. Tää on tää Refinet Storagen huono puoli. Välillä kestää vaikka kuinka kauan tehdä näin. Hetkinen. The mass inform shield our audient template. It can filter past the bed to use mobile damage solid use smart friends to... tarvitaan smart friends. Smart. Kiitos. Boom. Boom, hyvin yksinkertaisia. Support 256 blokkii. Okei, missäköhän me testattais tätä? Mitä nyt vähän testailla. Mulla on yksi idea, mikä me halutaan. Oikeesti.
I wanna test something really weird. Älkää kysykö sitä. Boom, näin. Ootapas hetkinen. Vitri on 3x3. Tuos vitrin leveys. Tämä 3 on vitrin leveys. No yhtä isommaksi. Kahta isommaksi kaikkiin laitoihin. Näin. 1, 2, 3 joka suuntaan. Painukaa helvettiin siitä. Tulee tielle elukat. Mä haluun varmistaa vaan, että tää toimii. Tää mun koko luokka. Ensimmäisenä. No kyllä niin vaihtelematta FPS tässä. Jos mä oon lähellä tota... Mä tein tohonkin uudistuksia ja... Mä huomasin, että tämä environmental tekin Solar Panari overpoweretti. Tää on tier 2, että tuottaa 3,5 tonnia. Mulla on semmonen ollut, että oot sä tosissa. Ei kyllä me tehdä yhtä pienempi tästä. Yhtä pienempi riittää ihan hyvin. Koska me halutaan vaan tästä semmonen paikka, mihin me voidaan spawnata Witherry. Ja tappaa se automaattisesti sieltä. Oh yeah. This gonna be little bit of challenge. Okei, se pitää olla 3 korkea ainakin. Pelkästään ja ton. Onko meillä vandi? Please, olen nelillä vandi. On, yes, building vandi. Ihanaa. Pum. Okei. Noin, pum. Not this. Going to... I don't wanna have this happen. Okei. Oh, tää vaatii virtaa. No voin samalla nukkua myös päivää. Haluan paikan mihin tota nonni. Witheri voidaan spawnata ja tappaa automaattisesti ja saa loputtomasti Netherstareja. Jep, vähän loppupelihommia, mutta... Olikohan mulla flux? On, jes, mulla on flux pointti täällä. Jes, sitten me tarvitaan... Leveri. Näin, me tarvitaan leveriä. Okei. Sinne, pum. Mä haluun flux pointtia, select... Mä void minerille oman, kun mä ajattelin, että se imee enemmän virtaa kuin sluuli. Oka shield color. Okei, shield default shield texture. Entity matches Tilfer can pass throat. Matches passive hostile item player. Add. Solid. Cannot pass. Alle. Passive hostile. Add. Okei. Player, generic. Ai, me pystyttäis tällä tappaakin suoraan sen fitterin, mutta siinä menisi ikuisuus ja se on ärsyttävää sondia pitää. Okei. Nytte. Mä pystyn menen tästä läpi, fitterin spawnaa tänne. Olisiko mulla joku... mulla animal netti. Mä haluan tätä roosteria nyt tuhlata tähän. Mut... Kana, kiitos. Why you go there? Oh, yeah. Niin, no joo. No on takin, hei. Sut me halutaan nyt. Me halutaan laittaa kumminkin nyt kokeilla tämä... Solid, passive, add. Myös... Koska... Tuo on kyllä aivan liian pieni Witherille. We need to make bigger. Yes. Okei, mutta tää tulee toimimaan minun ideallani. Okei, mihinkään me ruvettais spawnaa Withereitä? Okei.
Mun täällä pari tyhjää platformia. Tämä on täysin tyhjä. Okei, täällä on kyllä tilaakin. Tämä on tyhjä täällä, niinpä. Tehdäänpä näin. Mulla on kolme joka suuntaan, jätetään neljä näin. Mä haluan tämän niin kuin kolme joka suuntaan. Näinkö YKK? Jep. YKK. YKK. Jep, me voidaan vaihtaa Peacefulille ja hommat kuseen, niin siksi mä otan vähän riski. Mä tiedän, tää on aika riskaapeli veto. Oh, mekäläisen turvalle YKK. We need go deeper. Tiedät, että tässä on keskipointti. Ja tuosta. Noin. Noin, noin. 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 Ois voinut vähän paremmin ehkä suunnitella tätä jaksoa, mutta mulla ei oikein ollut mitään ideaa tähän jaksoon, niin mä ajattelin, että kehitellään tästä lentää jotakin ideaa. Oli toivottu, että tekisin tästä jaksosta pitempää YYMSS, mutta... Miksi? Kun se ei vaikuta teidän katsontamäärään, että keskimäärin katsotte 5 minuuttia mun videota. Mulla ei ole mitään järkeä tehdä pidempiä videoita. Sorry kaverit. Tai tilaaja, niin... Jos te katsoisitte sen täydet 30 minuuttia, niin silloin mä voisin tehdä aina välillä pidemmänkin videon, mutta jos te ihan oikeasti katsotte sen niinku 5 minuuttia mun videota, kyllä teistä osa kattoo sen kyllä alusta loppuun aivan varmasti. Sen mä uskon, että monikin teistä katsoo. Mä uskon siihen, että moni teistä katsoo. Tai no, en tiedä, onko se väärin. Uskoo siihen, että moni teistä katsoo. Oh, really? Tyysmal? Oloko? Me tullaan kumminkin tulevassa sitä siirtää johonkin muualle, koska tää on äänekäs, mutta... Pum, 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 pum. Pum, pum. Uija. We can fly. Oops. Ha! I hate sometimes this thing. Okay. Pum. Okei. Okay. Sitten me pitää lyödä sitä sua. Pum. Oh yeah! We have a green shield! Toivon, että se Vithari mahtuu tänne. 1, 2, 3. Se on 2 korkea. Ok, kyllä se pitäisi mahtua. Mitenköhän me saatais se sitten tonne siirrettyä? Aaaa! Dragonic! Draco! Mäpäs muistin tässä. Draco! Nick. Dragonissa on ainakin mobgrinderi. Oh fuck! Awakenia! Really? Generaattori! Onko tätä vaikeennettu? Haltu heille aikaan ketä Awakenia? Fusion Crafti. Tier Wyverni! Oot sä tosissa? Wyvern. Ota, Basic, Wyvern. Ei saako toisen. Tarvitaan siis teikäläisiä. YKK4568. Hienoa, 8 teikäläistä. Tarvitaan 8 teikäläistä. Tum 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 tum. Hienoa. Noin. Ok. Mä oon värkkäynyt tänkin kanssa, uskokatta jälkeen. Tänkin joskus tän Dragon Devolutionin kanssa. Ok, sitten me tarvitaan... Craftin injektori. Täällä oli jotain, mikä se oli? Fusion Craftin kore. Ok, jos mä oikein muistan. Tää menee täysin siis mun muistista tällä hetkellä. Believe or not. Ette usko, Flux! Mä tarvin flux pointi yhden lisää, pum, kiitos, tum. Sitten mä tarvin gablee, ei ku konduitteja, konduit. Jep, on mennä maksimille, niin ei tarvi miettiä. Itse asiassa mä tarvin tehdä 2 näitä, ei kyllä mä pärjätä yhdellä. Mikä me tää nyt fluxi tungetaan, kun mä haluaisin tonne ton mun. I sometimes hate my genius ideas.
Okei, me laitetaan koree tuohon. Tarvitaan jotakin building blokkejakin. Hienoo minä. Nytten koble käy. Pum, kiitos. Kopleja käytämme. Niin nää on vaan maalattuja fensejä, että nää ei oo mitenkään erikoisia fensejä. Okei. Näin, sitten tehdään nää 1, 2. Itse asiassa me ei olisi tarvittu näitä, kun mä olisin vähänkin ajatellut. Konduitit näin, kiitos. Okei, se on 4. 4 per puoli. Ja näin. Muistaakseni tämän pystyy tekemään näinkin, että sen tarvitse tehdä mitenkään hirveä. Sä menit nyt ihan väärään paikkaan. Go there. Siihen. Hyvä. Kerrankin. 1, 2. Sitten kolmannella on sut. Ja sen päälle on 1, 2. Ja näin. Me tarvitaan muuten 8 näitä lisää, että me saadaan tehtyä se 1 lisää näitä. Näin mä muistelen tän toiminivan. En muuten ole ihan varma. Uskokaa tämän jälkeen, mä en ole todellakaan varma, että tää toimii näin. Okei, pum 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 pum. Okei, mä olisin voitu vetääkin nää kaapelit, mutta hei, meillä on noin fluxpointit, niin turha vielä ylipitkiä kaapeleita. Jos tää ei toimi, niin mulla on hätäplääni. Mä mindpowerin kiinni. Okei, mitäs me tarvitaankaan? Vivern. Tarvitaan 4 teitä. Okei. Tarvitaan 8 vielä noita. Oh my god. 8 teitä lisää. Tum. Tum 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 tum. Mä teen näitä saman tien kuin parikymmentä. 32 niitä tarvitaan sitten koko ajan vaivaamassa. Tarvitaan teitä vielä toiset 8. YKK 4, 6, 7, 8. Ota joo, 4, 4 joo. 250. Oh my god. Rakanojen blokkeja tarvitaan 8. Dum. Noin. Sitten me tarvitaan 8 vyvern. Star. Uskomatonta kyllä, North Staria just sen verran. Mitä multa puuttuu? Pum pum. Pum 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 pum. Ha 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 ha. Pum. Huh huh. Tää oli uskomaton hyvä tuuri. Sitten me... Sitten me tarvitaan... 16 teitä. Kore. Kore. Mulla on 4. Mä tarvitsen vielä 8 teitä lisää. Toiset 8, kiitos. Haha, sitten me tarvitaan 8... Stack-timantteja. Diamond. Huh. This is going creepy. 4 niistä on. Vyvern. Ok, 4 timanttia. Eli 1,5 timantteja. Tum tum. Mitä? Oot sä tosis? Niitä ei voi vaan yksitellä läntti. Oi saatana. Tän kuolemaa selvästi. 1 teitä. Sitten oli 2 teitä. Näin. Pum. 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 Mulla tuli, että tunne, että minä missään jotain.
Let's make it again. Okei. Mulla on tunne, että mä tein jotain väärin. Onneksi mulla on nopeat työkalut. Sinä! Kuole! Okei. Ota näin y. Näin. Keskelle ei tuu mitään. Sitten me voinkin mut itse asiassa sut poistaa sitten ja sut. Ja niitä on 8. Okei. Ei niin. Ei hyvä, mutta tää saa muistaa säädettää nämäkin diamantot täällä. No niin. Ujee. No. Tää on kyllä ärsyttävä homma tässä. How slow you are? Oh. What the heck just happened? Se oli videorenderi. Ha. Se toimi hetken aikaa, sitten se lakkas. Okei. Mulla on tunne, että mä jotakin sähelsin tossa aikaisemmin. Joko me saatiin yksi. Ja saatiin just sopivasti lakipiikkikin. Oko? Seitsemän lisää. Mä voin tehdä sen näinkin. This is good. This is good. Koska teitä menee yhteen kohti. Pum. Kiitos. Te menette kaikki näin. Aa, se nykyään toimii näinkin. Teet menetään kahteen osa. Pum. Pum. What I'm missing? Ah, block it. Okei, nyt meni jännäks. Saanko mitä? Tästä voikin tulla vähän pidempi video. Nää on oikeastaan aika makian näköisiä nää Dragonit Evolutionin systeemit. Nyt me käydään nukkumassa. Käydään katsoa, että feilasinks mä nyt ton. Okei. Tekeekö se kaikki 7 mulle kerralla? Nöps. Mut mä sain idean, miltä kuulostaisi hopperi. Hopperi. Sesti. Joo joo, perussesti riittää tässä tapauksessa. And flying skills.
Olemme jännittyneinä, ootamme, toimiiko hopperointi? Kyllä. Kiitos. Kyllä, ensi kerralla päästäänkin tekemään avaiken korea. Ei tulekaan pidempi jakso tästä, vaikka kuvittelin. Holy shit. Farmihongmia pitää katsoa siidausta. Meillä on vaikka meillä olisi mystical akikortti. Tässä on niin paljon tekemistä tässä modpackissä, että... Ei se rupee vaan tekemään aina uutta. Ainakin vähän vaikuttaa siltä. Okei. Okay. Mulla on jonkun verran, hei, täällä on tää mun Antsimentti Table. No, täällä on kaikki perus. Okei, okay. Nämä eka tason hommat on tullut tehtyä. Stone Age. Kaikki tehtynä. Farming Age. Mega Watering Can. Capture Coin Yari. Tuota mä en muuten tehnyt. Mä löysin Coin. Okei, okay. Mulla on ollut Farming Space useammalle. Graphiniferium Seedit tehty. Oo, mutta mä toki mehän Start Food Farm and Inferimio Essence. Okei. Okay. Olen Inferimio Essence farmannut. Automatisoitu Craft Iron Seed, Diamond Seed, Mobilium Dagger, ok. Mulla on tuolla Craft Crystal. Fly, yes. Oh, Angel Blocki. Travel with the bottom of the Netherlosing Boat. Kill Wither. Da-da-da-da. Beneath Dimens. Deep Dark, niin joo, Deep Darkilla on muuttunut nimi. Travel to End, Kill the Ender Dragon, Collect the Dragon Priest, Travel to End City and Opta 4, Kutra, That's Dragon Again, Tre... Eiks mä sen niin? Bla bla bla, bla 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 bla. Ok, siinä on reaktorihommeja. Produkse se... Nää on reaktorilla, mä ymmärsin tänä mä. Holy shit, miljoona RFn tuotto. Jep. Solar Array 2. Mutta meillä on tämä jakso tässä alkaa olemaan niin tutusti kasassa. Ja mä toivon, että te painatte tykkäysnappia, jaatte ja kommentoitte. Jos te olette nähneet sen Neli puhuu osa 1, missä Farmin simulaattorit nimellä varmaan, aika varmaan, ellei mä keksi parempaa nimeä, niin tuolla on tullut tulos. Mä toivon, että tykkäätte, jaatte ja kommentoitte molempia. Se on nyt ne 4:ltä. Moikka! Moi!